Morjesta, morjesta, se on kenraali täällä näin. Pelataan nytten Star Drop nimistä peliä, minkä on Gamemaler CO-sivuston kautta saanut. Kiitos pelin tekijöille ja kiitos siitä, että olette katsonut mun livestreameja ja YouTube-videoita. Ja tilaa kanava samalla ja jaa sitä sosiaalisiin medioihin ja tilaa tietenkin kanava ja peukkua päälle ja niin edelleen. Aloitetaan tän pelin kanssa. Come in, you reading me? Good morning, John. Don't know if you looked outside, but we're in space. Näsä viisas, näsä viisas. Joo, me ollaan saatu. Feels like it's morning to me. Vahteet päälle ja right. Well, työn perään on hyvä lähteä. I just finished changing. I still need to check for any available missions. Okay. All right, take your time. I'll wait for you at the docks once I'm done. Enjoy my cafe latte. No nyt päästin eteenpäin ja John, what do you think we'll find on board that ship? Okay, matkustetaan ja your guess is as good as mine. Mennään tuota noin töihin mentävä. I can gather from the reports that it has to be old. I mean, no recent ships have been reported missing from this region. Okei, tähän yleensä lähtee tosi hyvin, kun aluksesta, mistä ei tiedetä yhtään mitään, niin ilmaantuu tuonne paikkaan, mutta koitetaan nyt löytää sinne ja noin. Klonks, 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 mulla yllätys, me ollaan varmaan nyt väärässä paikkaa vedään nyt. Heko. Olisiko täältä sitten? Okei, täältä päästään. 2-4 näyttäisi olevan sittenkin semmonen paikka, mistä päästään menemään ja noin. Mennään tuosta noin. Hyvä homma on, gamepad-tuki löytyy, joten noin. Okei, eikäs kierretetään happi. Noin. Ja päästään eteenpäin. They're just in time, Miss Vance. There she is. Kemenäs kattomaan terve ja small if you ask me. Yeah, I know. She's an oddity for sure. Picked up anything yet? Not yet. Still running preliminary scans. But since you're here, I'm engaging safety protocols. All doors of the cockpit are locked and setting final approach vector. I've also set up a live feed on that station behind you, so you can check out whatever the scanners will pick up at the monitoring station shortly. Thanks. All right, Aaron. Docking procedure complete. Understood. John, I'm heading down to the airlock. Copy that. Disengaging safety protocols. The elevator door to the airlock is now unlocked. You're good to go. Kiitos. Noin. Let's see what other stories she has to tell. Airlokki. Silmälokki täällä.
Noin. Elevator deck. Voisko sitten? Noin. Pakko katsoa kartasta. Noin, eli tätä pitäisi airlock löytää jostain. Olisiko se täällä? Noin. I'm at the airlock. Copy that. I'm opening the first door. Copy that. Noin. Sieltä päästään sisälle. Noin. Kiitos, ilmalukko. Noin. All right. Sitten mennään sitten sisään. Okay. We're gonna do this by the book. You are currently inside the main airlock on deck 2. There are 4 decks in total, including the bridge. And that's where the flight data can be accessed. Which should tell us where the ship came from and, well, more importantly, the name of the ship it belongs to. Now, your main priority right now is to restore power back to the ship. John, the elevators are back in service. Okei, hissi on kunnossa. No niin. Okei. Generaattori. I can go either to deck 1 or deck 3. Joo. The main generator is down on deck 3. I suggest you go there first. Sinne mennään. Hyvin jo tuntematon alus, niin hyvin jo tiedät, että missä on mitäkin. No niin. Eikö hetkinen, tosta. Takaisin sieltä, toistaiseksi ei löydetty mitään. Tuolla ei ole mitään. No, tää mitään tutkimista tää on. Mennään nyt sit tonne suuntaan, eli toi toinen oli vesiperä toistaiseksi. Noin. Apo aukaa. Se nyt se ovi. Noin, nyt mennään. Eteenpäin tän ja... John, come in. I'm inside the mainframe. Copy that, Aaron. Boot her up. Nyt se on päällä. Noin. Mainframe on auki ja... Inside the network. Yeah, I got a slight issue here. What's that? I'm trapped inside the mainframe. Reilu mä jäin jumiin, and it's also locked up the door panel. I can't get out. Yeah, that's a problem. Hold on. I should be able to open the doors from here. Nonni, aukaise se ovi mulle äkkiä. Äkkiä ovi auki. Okay, I've got some good news and some bad news. Tietenkin. Why doesn't that surprise me? The good news is that I'm able to navigate the ship's network. The bad news is that the mainframe is directly linked to the security system. It looks like when I override the door controls, a lockdown protocol will be initiated to isolate any intruders inside the mainframe, and there's no way I can get around it. I can open the doors, but you'll have to manually disengage the alarm system. Wow, okay. That's, inconvenient. Well, it's a non-lethal security system. So all I gotta do is head for the security station and shut it off? Yes, but after that the security system will remain active. What does that mean? So let's say you're in the line of sight of a security camera. When that happens, you'll have 3 seconds before it triggers the alarm. So I have to move out of their sight? Correct, or else we'll trigger the alarm, lock down the entire deck, and you'll have to head back to the security station and reset the alarm. Okay. Sounds easy enough. It really is. All right. I'm going to open no, the door. No, niin se näyttää tosi helpolta. Joo, niin uskos. Here I go. Okei.
security kamera. Missä sitä on seuraava security kamera? Noin, päästikö sen ilkeilystä pois? Man, I do not like security systems. They are way too noisy. I know. Hey Aaron, I have a new objective for you. Okei, okay, lisää, kerro vaan. You need to shut down the security system manually. It's the only way to open up all the gates and give you access to the entire ship. There's a control room on deck 1 which should let you shut it down from there. But first you need to figure out how to get to it. There's a gate blocking the way near Flower Robot. Flower Robot? Really? Oh, I'm sorry. I meant to say Creepy Flower Robot. Well, there's an elevator you can use to get there, though. You can access it through the cargo bay. Hey, Aaron, before I forget, now that the mainframe is back online, you should be able to access the computer terminals on board. You can read emails, listen to audio logs, who knows what you'll find. Good idea. Thanks. And if you find anything by a Martian prince, do not believe it. Roger that. Eikä hänet ole auki. No mennään täältä sitten kakkoseen. Aaron, come in. What's up? I just found out the androids on the ship are also linked to the security system. There's one down there with you, remember? What? Ah, fiddlesticks. Fiddlesticks? You're right. I almost forgot them. It will trigger the alarm immediately if it sees you. And if you make enough noise, it'll be attracted to that. Just use your object scanner to avoid it. Ah, great. As if I didn't have enough reasons to be creeped out by this thing. I know. But don't worry, I checked their security protocols, and they're also harmless. It won't attack you or anything. Somehow that doesn't make it any less creepy. Anywho, just locate the override control panel. That's the only way you're gonna be able to open the door to the control room. Gotcha. Elevator doors are open. Great. They should lead to the cargo bay. Copy that. Katsotaan missä se cargo bay sit on. Onko se täällä lähelläkään? No ei. Ah, se on siellä. Okei. Okay. Ladataan vähän akkuja, me päästään sitä. Tuolta. Annetaan se androidi olla tuolla. Cargo bay. Mihin? Fuck you! Androidi jäi sinne. Ei. Hei. Okay. No tuo androidi näköjään ei oo mun. Menees nyt pois siitä senkin romupää häirittämästä. Mä yritän päästä edäpäin senkin android. Mitäs siellä on? Sä ei oo syönyt mitään. Noin. Thank you.
5690. Kuinka kätevää. 5690 ja pam, mitä siellä oot siellä? Kutsamaan please, disabrimeli, tuo tiimini. 000. Noin, se oli. Resetoitunut, se me saatiin se auki. Ja official. Ship is all yours now. Wonder if it changes name. Please don't call it the Enterprise. Hey. Alright, the security cameras as well as that android should leave you alone from here on out. Hyvä all juttu. Security gates are opened and I'm able to navigate the network without any issues. For now, however, you're free to explore the entire ship. When you're done, you can head to the bridge and help me extract those coordinates. Cool. Sounds good to me. Thanks, John. Tuossa on tuohon. No hoi, da-da-da-da. Nyt päästään. Nyt katsotaan vaan sitten. Mitä kaikkea tää nyt sit on. Tutkittamaan ne teet, mä oon hutkinut jo. Noni. Että ei tarvitsisi noista security-kamerosta käsittääkseni. Terve. Hei, sä sanoit, että sä et häly mun hälytyksestä enää, koska tää on mun. Noin. No niin. Nyt ei tarvitsisi noista security-kamerosta käsittääkseni. Terve. Hei, sä sanoit, että sä et häly mun hälytyksestä enää, koska tää on mun. Noin. Siinä mitään voisi sit valehtelija hänen. Ukkos on valehtelija. Noin. Engineer room. Okei, mun pitää jostain saada hälytys pois päältä. Mut kun ei täällä enää pitänyt tulla hälytystä. Senkin huijari. Noniin. Hei! Ei enää pitänyt hälytyksiä tulla. Voi makkara teidän kanssa. Koittakaa nyt keksiä nyt. Ei hyvää päivää, kenttäsuunnittelu. Ei moottori saa. Brr, brr.
ever a demonic invasion, I know what I'd use. Mm-hmm. Onks tää sit jotain sit kuitenkin semmoista? Noin. Minkä takia tää kannattaa nyt lähteä leikkimään? No, mä pääsen tästä jo kuitenkin. Jep. What? Jaha. Se on sit semmonen juttu, että jos ihan jumme saa itteeni semmoseen ansaan kuin ollaan voi. Tässä oli nyt ensimmäinen tunti Star Drop-peliä ja mä pistän kuvaukseen linkin tän pelin Steam-sivulle, mistä sen saa ostettua. Ei mun sen ihmeempää, mä näännyn tänne nälkään, kunnes joku pelastaa mut saveltuksen kautta. Mutta tosiaan joo, mun nimi oli Kenraali ja pistä peukkua videolla ja tilatkaa mun kanava ja kattokaa tonne peliin tekijän sivuilla ja käykää ihmettelemässä ja kokeilemassa demoa ja miettikää, että jos haluatte tukea tämän pelin tekijöitä ja menkää ja ostakaa se. Mun nimi on Kenraali ja näkyy, moi moi!